Yep. Se on Ana, terve. Tervetuloa olkapääjumpan pariin. Kuvaan taas vain yhden sarjan per liike säästääkseni tätä akkua, kun se on aika finaalissa. Jotenka yritän tästä lähin nyt hankkia vähän paremmat laitteet, niin saan vähän pidempiä nämä sessiot kuvattua. Joten jatkakaamme tästä. Jees. No niin. Vittu, Jep.
Jep. Jep. Yep. Ota toinen.